Minä olen siltainsinööri Akseli Jaatinen ja minä vastaan tästä työmaasta. Me teemme tuon vanhan sillan viereen uuden isomman sillan betonista. Ja niin kuin teillä on tiedossa, työmaa kestää ensi syksyyn asti ja silloin jokaiselle annetaan loppu tili, että osaatte varautua. Työ pitäisi tehdä tuntihommina, mutta minä yritän järjestää urakoita aina silloin, kun on mahdollista. Valitkaa keskuudestanne luottamusmies, että osaatte kertoa, mitä teillä on asiaa, jos välit menevät poikki. Onhan meillä tämä Manssila. Aha. Työmaa on TVL:n alainen ja minä edustan laitosta täällä. Tänään on ensimmäinen työpäivä, mutta ei ruveta heti paiskimaan töitä. Katsellaan vähän tätä paikkaa. Huomenna aamulla kello 8 ruvetaan kuorimaan törmiä mullasta, tarkistetaan taakotukset ja osa rupeaa tekemään tietä tuon uuden sillan päätyyn. Minä olen vittumainen mies, jos annetaan aihetta, mutta edellisillä työmailla ei aihetta ole ilmaantunut. Minä olen tehnyt yli 30 siltaa ja muutaman penikulman tietä päälle, että työmaata on kyllä riittänyt. Niin että uskokaa hyvällä, kun minä jotain yritän sanoa. Tai vetelen turpiin. Reilun tuntunen mies.